Nyt olisi vuorossa taas pikkusen passoa. Tulee tämmönen yksi passo nyt tähän väliaikaisesti, niin kokeillaan näitä aeroportteja, että miten nämä toimii. Tuo yhden 15 tuumaisen kanssa, eli tässä on 8. Tossa on 6. Ja siinä on tuommoiset adapterilevyt tuon passon paikalla, eli ne saa vaihtua tuosta noin vaan. Ja kokeillaan kummalla soi lujempaa. Nämähän on siis ruotsalaisia nämä aeroportit. Että tulee Ruotsista jotain hyvääkin. Niin joo, no eipä tajasta sitten muuta tullakaan kuin nämä, mutta no jotain kumminkin. Miksi valita aeroportti? Joo. Semmosta. No joo, eikä lähdetä testaamaan, niin katsotaan mitä sitä lähtee. Tosiaan SD 12 kiloinen tulee 2 tai puolikkaan kytkyyn, katsotaan nyt. Ja tosiaan suljettuna kokeillaan paineet niin lasilta. Joo, eiköhän lähdetä testaamaan. Nämä on tosiaan eri mittaiset, että mä saan tosiaan sen virin niinku lähelle samaa. Nämä on mitoitettu sillä Max Boomi porttilaskurilla, niin nyt pitäisi olla sama viri näillä. Ja sehän näkee sitten. Ja tosiaan tiivistys tietty deppateipillä, eli Piltema alumiiniteipillä. Tää on ihan toimivaa kyllä tämä. No joo, mutta sitten vaan testiä. Tää vielä vahvistin kytkee ja sitten se onkin siinä. No niin. Nyt on se säädetty ja siellä olisi SD puolikkaassa. Käydään nyt kattoo, että miten sinne meni. Näin oli paras piikki, kun oli näin säädettynä. Mä semmosen 10 piikkiä otin tosta noin ja säätelin välissä, niin näin oli paras. Ja tossa on semmonen joku 12 senttiä tai jotain sinne päin, niin nyt hengitystila ulospäin. Eikä näin se nyt siihen tuli. Eiköhän täräytetä, että mitä sitä tulee. Mennään testaamaan. No niin, nyt olisi kaikki valmiina sitä 6 tuuman putken testiä varten. Siellä on SD nyt puolikkaan kytkys, eli ainakin teho menee, että se ei jää lukemaan ainakaan siitä nyt kiinni. Okotellaan, että on ihan liian iso yhdelle passolle, mutta kyllä sitä varmaan jotain siitä lähtee. No eikä lähdetä kokeilemaan. Mä veän siihen asti, että tuommoinen särötetty SD, jos nyt sinne asti pääsee, niin katsotaan vai prottaako ennemmin. Katsotaan. Eiköhän testata.
lukemasta lähti ja kerran brottas, että ei ole ihan optimainen kytky näköjään tämä. Kokeillaan vielä kerran. Joo, Tuomosta lukemasta lähti 148.13. Kyllä. Sitten me kokeillaan se 8 putki tuosta niin katsotaan mitä sieltä lähtee. Nyt siellä on 8 putki säädettynä. Pikkasen tää meni lähemmäs tuolla kun... Tai no aika sama matka se on joku. Tuossa on joku 10 senttiä ja äsken taisi olla joku 12 senttiä ehkä. Tää oikeastaan sama mitta siinä nyt on. Kokeillaan sitä tää nyt seuraavaksi, mitä sitä lähtee. Vai onko mitään eroa? No niin, nyt olisi se sitten säädetty se 8 putki. Eiköhän lähdetä testaamaan taas. Laitetaan suoraan tää 52 Hz ja kokeillaan lopuksi vaikka sitten, että mikä se paras tällä on sitten. Sehän voi olla vähän korkeampi, vaikka se viri pitäisi olla sama nytten. Niin. Kokeillaan nyt 52. Semmosta. 149.06. Kokeillaan vielä oli siinä vähän eroa. Ei nyt kumminkaan niin älyttömästi mitä mä ajattelin. Kokeillaan vetää vielä sweepi, että mikä tällä on oikeesti se paras taajuus. Tuosta real timeista varmaan näkee sen tarpeeksi hyvin. Se oli 5.6 tai 5.7. Kokeillaan tuolta. Laitetaan se 5.6 tuonne noin. Kokeillaan. Lähteekö mitään? Justiin sama luku, että ei niinku mitään eroa. Kyllä. No siinä nyt oli nämä testit, että joku vajaa desibeli siinä oli ero, että jo tälläkin tälläkin yhdellä passolla joo. Tehnyt ihan huono kapistus voi olla. Kokeillaan ne paineekin nyt vielä 2 kytkyllä. Niin. Ja mittari tosiaan taas tuolla lasilla keskellä sulettuna. Kokeillaan nyt. Se oli se 5-6 Hz tällä nyt paras. Tai no paras ja paras, mutta kumminkin. Kokeillaan. Sama luku tuli, mutta oli niinku... Tää oli huomattavasti ennemmin säädöllä. Katsotaanpas nyt mä.
4.6. oli jo säröllä. Meillä on viimeinen puhas, millä sitä lähti. Joku 104,8 lähemmäs puhtaan. Tää on aika iso ero kumminkin. Ja tällä 2 lauhamilla saa laittaa särölle niinku varmaan 5 naksua. Ja tuli tuo maksimiluku ja siellä toisella se oli toinen naksu jo niin se oli ihan maksimi mitä pystyi laittamaan. Mutta joo, semmoista. Jatketaan seuraavassa videossa.